Nyt se loppuu. Jännitys nimittäin. Tätä päätöstä on mietitty yksin ja yhdessä kaikkien tärkeiden ihmisten ja yhteisöjen kanssa. Urheilijan työ on rankkaa, antautumista, riskien ottoa. Ja se on paljon useammin kyyneleitä ja tappioita kuin niitä ylivoimaisia voittoja. Mutta nyt, I know what I'm doing. Ja tieto siitä, että mitä tahdon voin saavuttaa. Koval duunin lasijat vaan onnistuu. Kokeillaan ja sit taas noustaa, jos kaadutaan. Hanskat ei tipahda, periksi ei anneta. Ne sano et pysty, et voi, ei kannata. Mun korvissa se kaikki kuulostaa haasteel. Ne saluu kurkkuunsa, kun tulosta taas teen. Jatkan, jaksan, vaikka väkisin. Jos ois helppoa, kaikki tekis niin. Musta on voima, jotta en voi vaimentaa. Puske täysin aina vaan, mun ei täydy vaan mä saan. Katset eteen ja suu mielen ylöspäin. Seilistä tuo. Ei tuo. Ja huominenkin tulee vaan, jos selvitään tänään. Mun pahin vastukseni kattoo peilistä mua. Se haastaa ja aina pyrkii mun pään kääntämään. Hakenut näkemystä mun meini kinitaa. Monaco vipeistä slummeihin Keniaan. Kaiken sen jälkeen on vaan positiivisempi. Asenne ratkaisee, on nähnyt omin silmin senkin. Aitoa iloa, vaikkei ympärillä muut kuin pahaa. Ja toiset taas niin köyhiä, ettei niillä muut kuin rahaa. Aloitan itsestäni, korjaa mun mielen. Nosta mun katseen ja mun suupielen. Katse eteen ja suupielen ylöspäin. Hommat siis jatkuu niin kuin ennenkin. Tätä jännitystä luvassa lisää siis ainakin ensi talvena. Kiitos hienosta biisistä Elalle ja muistion tallentamisesta Ylelle. Kiitos kaikille niille, jotka mahdollistaa tämän jatkumisen. Ja ei ole tarvetta selitellä päätöstä yhtään sen enempää. Muistakaa te tsempata minua edelleen myös kesän aikana somessa ja minun nettisivuilla. Koval duunin lasijat vaan onnistuu. Onnistuu. Kokeillaan ja sit taas noustaan, jos kaa...